Aika huono tää valo tässä, mutta mä koitan nyt äänittää parhaani mukaan. Tulee aika korkealta toi valo. Mä en nyt tiedä, miten mä aloittaisin tämän puheen. Olen kokenut, että mä oon pitänyt liian pitkän tauon tässä ja odotellut aika paljon sitä, että Herra puhuisi mulle jotenkin konkreettisesti jostain asiasta. Ja aina on tullut vähän väliä semmoisia asioita eteen, mistä voisi puhua, mutta mä en ole ikinä sitten tavallaan aloittanut näistä puhetta, koska mä en ole kokenut, että mä en ole semmoista varmuutta saanut, että se olisi, mä oon ollut epävarma itsessäni. Sanotaanko näin, että varmasti kokee sen, mä oon kokenut sen, että pitäisi välillä äänittää näitä asioita ja näin, mutta mä oon ollut epävarma ja tätä epävarmuutta mä oon kokenut näissä asioissa ja mä koen, että se on ikään kuin semmoinen asia, mikä haluaa monesti meitä hallita. Semmoinen epävarmuus tai pelko tai epäonnistumisen pelko tai että mä teen väärin asioita ja näin. Välillä kun puhutaan totuudesta, niin mä oon aika suorasanainen siinä, että mä tahdon pitää sen puolta, mikä totta on kaikissa asioissa. Ja haluaisin montakin kertaa koen sen, että mä oon tavallaan siinä Pietarin asemassa siinä, että mä vannon, että mä en ikinä voi ajatellakaan ajatusta, että mä hylkäisin Kristuksen. Ja sitten kun tulee, sanotaanko näin, että tulee pimeätä tai tulee ilta tai tulee sellainen, että on, että se väsymys tulee ruumiiseen. Puhun siitä sisäisestä elämästä, mutta myöskin sillain, että päivällä, kun ihminen elää, päivällä käy töissä tälleen ja on kiireitä ja tekemisiä ja kaikkea tämmöisiä, niin monta kertaa meissä ei ole mitään sitten semmoista, ei se siinä kohtaa, monestikaan, en sano nyt, että kaikilla on sama asia, mutta monestikaan ei kohtaa siinä kohtaa sitten nämä tämmöiset asiat, mitkä taas sitten kun kiire lakkaa, mutta sitten väsymys on korkealla, niin monta kertaa ihminen takertuu tekemään pahaa jollakin tavalla. Saattaa olla joskus, että katsoo vaikka vääriä elokuvia, että monta kertaa niissä elokuvissa on ihan voi olla jopa demoninen voima taikka sitten, että niissä on semmoinen, siis määrätyssä mielessä erilainen henki, mikä puhuu. Taikka voi olla myöskin se, että takertuu johonkin toisiin asioihin, on ihan erilaisia asioita, juominen taikka pornografia tai mitäs muuta voisi tähän näin ajatella, niin mutta tämmöisiä asioita. Ja ne tulee hyvin paljon silloin, kun on yksinään. Nämä asiat nousee silloin esille. Ja mä uskon, että moni meistä kamppailee näiden asioiden kanssa, että pääsisi pois kaikesta siitä omasta heikkoudestaansa. Ja meidän tuleekin kamppailla tätä vastaan. Paavali sanoo, mä luulen, että se on Paavali, sanotaan sillä lailla, että vielä te ette ole vastustaneet syntiä siihen, että miten se menee se paikka. Vielä te ette ole vastustaneet syntiä niin paljon, että vuotaisitte verta tavallaan. Siis että veren
Niin kuin, että sillä vähän niin kuin se, että kun Jeesus oli Getsemanessa ja sitten se hikoili verta, niin samalla tavalla mä uskon, että Paavali tuo esille sen, että vielä te ette ole vastustaneet niin paljon syntiä, että hikoili sitten verta. Ja mä mietin tätä asiaa tänään. Mä mietin sitä, että olikohan Jeesus sitten, mikä sillä oli siellä Getsemanessa? Oliko se, että se tunsi sen, niin kuin, että hänen pitää mennä ristille ja tajus sen, niin kuin, että hän tulee menemään sinne ja hän haluaisi mieluummin vaikka jättää sen koko asian tekemättä. Ja niin kuin meillä on jokaisella se oma tehtävä ja monta kertaa me halutaan paeta tätä tehtävää. Ja me halutaan paeta se, koska synti on niin paljon helpompi asia. Ja synti on niin paljon niin kuin mukavampi asia. Ja kaikilla on omat asiansa, millä tavalla on heikko. Missä asiassa on heikko. Meitä on erilaisia, mutta meitä on myöskin niin kuin, tavallaan meitä on paljon sellaisia, joilla on samanlainen heikkous, niin kuin mitä me kannetaan. On alkoholisteja ja ei tarvitse olla edes alkoholisti, mutta on semmoinen taipumus alkoholiin vaikkapa. Ja on meitä monia sellaisia, jotka olisi vaikka niin kuin alkoholista. Mulla nyt ei ole niin kuin sellainen varmastikaan, no en koe ainakaan. En voi sanoa, että koen ainakaan sitä, että olisi minkäänlainen alkoholiongelma. Mutta mä en yhtään tällä tavalla, vaikka tässä asiassa en koe sitä, niin en voi sanoa, että mulla olisi yhtään sen, niin kuin mullakin on omat asiani, mitä mä kannan. Ja mä tarkoitan nyt vaan sitä, että meitä on niitä, jotka ollaan samalla alueella ja kannetaan samanlaisia kuormia. Ja meidän tulisi kaikkien näistä asioista puhua, ikään kuin me tietäisimme sen, että me kaikki olemme heikkoja, joka ikisessä meissä asuu synti, ja että me olisimme nöyriä tämän asian edessä ja pitäisimme nämä asiat valossa. Niin kuin Raamattu puhuu siitä, että tunnustakaa syntinne toinen toisillenne, niin Jumala on armollinen niin kuin, ja sitten antaa anteeksi tämmöistä. Rukoilkaa toinen toistenne puolesta ja tunnustakaa syntinne. Ja tämä koen, että monta kertaa ihmiset sitten taas niin kuin, salaa tänä päivänä. Ja pitkän aikaa, mitä mä oon niin kuin elänyt mun uskon elämää, niin siis tavallaan tarkoitan sitä, että tuli mulla niin kuin semmoinen vaihde elämää, että mulle lyötiin niin kuin valot päälle. Mutta se oli myöskin se, että mä päätin, että mä tahdon tietää totuuden. Joko 100-0, niin kuin, että mä en laita yhtään, niin kuin, en yhtään mitään sillain, niin kuin, että se on joko taikka. Mä laitan täysin kaiken, mitä itsestäni lähtee, mä laitan totuuteen. Joko se on, että Jumala on olemassa, Kristus on Messias, eli Jumalan vastaus maailmalle ja syntiemme tähden kuollut. Ja lihaksi tullut Jumalan poika ja Jumalan sana ja Jumalan kuva. Kaikki mitä isä on, niin pojassa asuu. Niin jos niin kuin, että joko taikka, että jos sitten Jumalaa ei olisi ollut, niin tai niin kuin, että mä niin kuin heitin sen siihen niin kuin, vastapainoksi, että päätin, että jos Jumalaa ei ole, niin nyt on sen aika, että mä käännän kelkkani siinä tapauksessa tässä ja nyt. Eli taikka, että kolmantena vaihtoehtona oli se, että jos Jumalaa ei ole, niin onko, tai eikö näin, siis tarkoitan, että jos Jumala on olemassa, niin onko Raamattu niin totta. Ja tämä kaikki, mä tarvitsen näihin kolmeen asiaan, onko, niin kuin, tai itse asiassa, sanotaanko näin, mä tiesin itsessäni, että Jumala oli olemassa.
mutta mä tarvin vastauksia. Mä tarvin siihen, että jos mä tänään sanoisin sen, että mä laitoin, se oli vaan, että mä laitoin kaikki. Se oli kaikki tai ei mitään. Se oli että nyt tai ei koskaan. Ja mä halusin vastauksia, että nyt on saatava nämä vastaukset. Ja mä ajattelin, että mä oon aina ollut uskossa, elänyt, kasvanut uskovaisessa perheessä. Mutta sitten taas, että mä oon itse saanut nähdä, että mitenkä toinen sukupolvi, mua vanhempi sukupolvi ja monet kristityt, en ainoastaan niistä puhu, vaan monet kristityt, niin ei elä sitä totuudessa, sitä uskon elämää. Ne on erilaisia seurakunnassa, mitä ne on kotona. Ja tämä heijasti paljon mun elämääni, ja tämä oli paljon sitä, mitä mäkin elin. Mä elin sitä elämää, että mä olin kotona erilainen, mitä seurakunnassa ja kirkossa. En mä tarkoita sitä, että mä siellä teeskentelin. Ei se sitä ollut, vaan se oli enemmänkin sitä, että mä salasin asiat omassa elämässäni. Siis mä en pysynyt, että mä en puhunut niistä asioista totuudessa, ikään kuin, että tää on mun elämää. Vaan mä olin enemmänkin, että mä en puhu näistä asioista, koska ei se noille kuulu tavallaan. Mutta nämä asiat, mitkä mä huomasin, että mitä monta kertaa sitten mä salasin, niin ne oli ne asiat, jotka teki sen, että mä tarvin Kristusta. Mä tarvin Jeesusta. Ja tämä on tehnyt sen, että mä oon saanut ymmärtää, kuinka paljon väärin ihmiset on tehnyt ja minä olen tehnyt siinä, että me salaamme omaa heikkouttamme toinen toisiltamme. Ja sanomme, että joo, mutta kyllä mulla on kaikki hyvin, ei mitään hätää. Se on semmoinen, että terve, mitä kuuluu, ja sitten se on semmoinen, että joo, ihan hyvä, että mitäs sulle. Ja se on semmoinen automaattinen vastaus. Että jos siihen vastaa toisella tavalla, se on jopa omituista. Ja tämä on semmoinen asia, se on semmoinen, että haluaisi olla kaikille mieliksi siinä mielessä, että haluaisi olla positiivinen aina ja ei haluaisi ketään loukata millään tavalla, eikä myöskään huolestuttaa ketään. Eli siinä piilee valkoinen valhe. Se on semmoinen, että mä sanon, että kaikki on hyvin, vaikka oikeasti mun sisälläni käy sota. Että sota siitä, että mikä minussa hallitsisi. Ja tämä on se, mitä mä oon nähnyt seurakunnassa ja uskovaisten parissa. Ja se oli se, mikä sai mut sitten, koska mulla tuli, että pohja tippui elämästä, sanotaanko näin. Kun mä menin avioeron läpi, niin pohja tippui elämästä ja mä päätin, että se on nyt tai ei koskaan, kaikki tai ei mitään. Ja sitten kun mä sen päätin ja löysin vastauksia, Jumala auttoi mua tässä ja Herra auttoi mua tässä, että mä sain nähdä asioita niin kuin Raamatun valossa, että kuinka paljon ihmiset niin kuin piilottaa omaa pahuuttansa valehtelemalla, niin kuin ei suoranaisesti, mutta silti valehtelemalla, sanomalla, että kaikki on hyvin. Ja mä en kuule sitä, että ihmiset tunnustaisi toinen toisillensa syntejä. En paljon. En todellakaan paljon. Vaan ei se ole semmoinen avoinen asia, vaan se on enemmänkin semmoinen, että se on salattu asia. Se on semmoinen asia, että sitä ei tapahdu niin kuin koko ajan, vaan se tapahtuu ikään kuin, että kun seurakunta ei ole kuulemassa, löydetään sieltä se yksi henkilö, jolleka sitten uskotaan asioita, ja sitten tälle henkilölle voidaan puhua asioita, ehkä se jopa ystävä tai joku tämmöinen. Eli siinä mielessä se seurakunta ei ole ollut se, niin kuin missä on
kasvanut siihen ymmärrykseen, että se uskon elämä on semmoista, että sinne kun seurakuntaan tulee, me yhdessä tullaan sinne, niin me olemme avoimia. Me tajuamme sen, mitä Raamattu sanoo. Me menemme sen mukaan, mitä Raamattu sanoo. Me elämme sen mukaan, mitä Raamattu sanoo. Niin kuin mitä Paavalikin sanoi, että minussa asuu se pahuus, se synti. Ja se tekee paljon pahaa koko ajan minussa, tämä synti. Ja ei se puolustanut sitä. Tänä päivänä monet puolustaa omaa pahuuttansa. Ne sanoo, että ne uskoo Jumalaan, ne uskoo Jeesukseen, mutta ne elää silti ihan toisenlaista elämää. Elätkö sinä tämmöistä? Ootko sä sellainen henkilö? Vai ootko sä henkilö, joka näytät sormellasi Jumalan sanaa ja sanoo, että en minä, mutta Jumala? Ootko sä sellainen, joka näyttää, että en minä, mutta Kristus? Onko tää sun se, että sä, vai onko tää se, mitä sä niinku tahdot elämälläsi? Että sä kirkastat Kristusta. Ja jos saisit olla tuomassa jotain ihmistä pelastukseen, niin kuin yksikin henkilö tässä maailmassa, jos yksikin henkilö tässä maailmassa kääntyisi sen tähden, että sä oot todistanut sille, olisiko se sulle riittävä, että sä sanot, että hieno, hyvä Herra, ette ottanut mua pois, koska sä veit mua, sä johdatit mua ja yksi henkilö sai kuulla sitten ja kääntyi sen tähden, että sä oot johdattanut mua ja vienyt mua. Vai onko se sitä, että sä elät täällä maailmassa sen tähden, että sulla olisi talo, asunto, vaimo, mies tai mitenkä vaan onkin ja perhettä ja kaikkea tätä? Onko se sitä, että sä ajattelet, että mulle kuuluu tää ja tää on se mun elämää? Mitenkä asiat on? Mä pyydän teiltä anteeksi, että mä en ole tehnyt näitä videoita. Mulla itsellä on ollut hankalaa välillä. Ja mun elämä ei ole aina hirveän helppoa. Ja siihen niin kuin mä toivon, että jokainen te ymmärrätte, että joka ikinen tarvii esirukousta. Mä pyydän esirukousta, mutta mä toivoisin, että sä ymmärrät myöskin, että sinä tarvit esirukousta. Ja jos sä pidät halpana sitä, että ihmiset rukoilee, mä tarkoitan sitä, että sä varsinaisesti pitäisit. Mutta jos sä sanot, että et sä tarvitse esirukousta, niin sä pidät sen halpana. Sä tajua ehkä kuinka suurta on, että ihmiset rukoilee sun puolesta. Ja mä oon vakuuttunut, että on paljon ihmisiä, jotka rukoilee ja on esirukoilijoita, mitä Jumala on herättänyt. Älä halveksi sitä omaa niin kuin elämää silleen, että ikään kuin, että siihen ei tarvisi kenenkään et sä tarvitse esirukousta ja tämmöistä. Sä pidät, tää on ylpeyttä tämmönen. Suurta ylpeyttä. Jos sä sanot, että en mä tarvi. Älä ole sellainen. Sä joka näin ajattelet, mä uskon, että sä tarvit enemmän kuin kukaan muu. Ja mä oon kuullut paljon tänä päivänä siitä, että mitenkä ihmiset pitää omassa elämässänsä, kun Jumala kohtaa heitä, niin ne pitää Jumalasta kiinni kynsi ja hampaan. Ja sitten elämässä sattuu jotain. Tulee jotain parempaa yhtäkkiä. Ja mikä se voisi olla se parempi sitten? Lottovoitto vaikka. En minä osaa sanoa aina.
Mutta mä tiedän, että Jumalan tahto on niin kuin suora, sanotaanko näin. Eli se on muuttumaton, tarkoitan sitä. Ja Jumalan tiet ovat suorat. Ne on puhtaat ja suorat. Ja Jumalan tahto on puhdas ja suora. Me monesti mennään ja muutetaan näitä sen tähden, koska me haluttaisiin antaa omalle lihalle niin kuin periksi. Kun ilta tulee ja hämärtää ja alkoholit nousee pöytään ja väärät elokuvat eteen ja telkkarista tulee mitä lystää ja minkälaista vaan. Ja pornografiat ja kaikki tämmöiset sivut aukeaa. Niin monta kertaa ihminen niin kuin on niin heikko. Miten me voidaan pitää niin kuin itsestämme niin hienoa kuvaa ja samalla me teemme syntiä? Miksi me ei olla siinä tapauksessa rehellisiä? Miksi me ei olla niin kuin se ryöväri siinä ristillä? Niin kuin mä puhuin viime videossa. Että se ryöväri ristillä, joka sanoo, että minä ja se toinen kaveri, se roisto, jonka kanssa oli tehnyt ja roistonut, niin se sanoi, että minä ja sinä, me ansaitaan tämä. Me ollaan tehty syntiä. Mutta et sä keskellä ja ansaitse. Miksi me ei olla tällaisia? Että me näytetään, että me ansaitaan tämä. Mutta Jumala on pelastanut minut. Miksi me ollaan sellaisia, että me sanotaan, että me ansaitaan taas niin kuin asioita elämässä? Niin kuin, että me ollaan ihan päinvastoin siihen, mitä Jeesus opettaa. Jeesus sanoo suurin piirtein, että te olette pahoja, eli me kaikki. Minä olen lukuun ottaen ensimmäisenä jonossa. Niin me olemme pahoja ensinnäkin. Te, jotka olette pahoja, ymmärrätte antaa hyviä lahjoja lapsillenne ja niin poispäin. Se kutsuu ihmisiä pahoiksi. Miksi ei me oteta tästä asiasta vaari? Ja oteta tätä asiaa niin kuin todesta ja sanota, että Herra, niin olen. Pelasta sinä minut. Minä en voi. Ja ihmisten edessä, kun ihmisten edessä puhutaan, miksi me puolustetaan omaa pahuuttamme? Ei meidän tulisi tehdä tätä. Meidän tulisi olla sanoa, että ei, oman pahuuteni tähden en ansaitse elämää. En ansaitse taivasta, en armoa. En Kristuksen kärsimystä, minkä hän minun tähteni teki. En ansaitse mitään kaikkea tätä. En todellakaan. Kaiken rangaistuksen ja pahuuden ansaitsen. Se, että mun päälleni vuodatettaisiin kaikki pahuus ja naulattaisiin minut ristille. Kirottu on se, joka puuhun ripustetaan. Näin Raamattu sanoo. Jeesus kirotti meidän tähtemme. Miksi me ollaan niin ylpeitä? Miksi me ollaan niin ylpeitä ja sanotaan, että minä ansaitsen, minä tarvitsen, minä ansaitsen, minulle kuuluu, tämä on minun, minä olen tätä ja tätä. Ollaanko me tosiaankin menty näin pitkälle pahuudessa, että me todellakin koko ajan vaan leuhkitaan meidän hyvyydestä, vaikka se hyvyys ei ole minkään arvosta. Rakkaat siskot ja veljet ja ihmiset, ketkä vaan kuuntelee. Jokainen ihminen, joka on ihmisestä syntynyt. Tarkoitan niin kuin miehestä lähtöisin. Pois lukien Kristuksen niin kuin näistä asioista. Niin on syntinen. Mä en usko, että ihminen täysin edes ymmärtää, uskovainen edes täysin ymmärtää, kuinka pyhä Jumala on. Mooses tahtoi nähdä. Mooses oli nöyrin mies maan päällä. Ja Mooses tahtoi nähdä
Jumalan pyhyyden. Ja ei se saanut nähdä sitä. Jumala käveli sen ohi ja se sanoi, että minä annan, oliko se hyvyyteni kävellä sinun ohi. En mä muista mikä siinä sanotaan. Mutta se ei saanut ainakaan sitä niin kuin ensimmäistä rukousta ihan täysin, mutta se sai pikkasen siitä, mitä se rukoili. Ja se Jumala niin kuin peitti kädellä sen. Ja laittoi sen luolaan tai semmoisen niin kuin kallion sisään. Jos ihminen näkisi Jumalan pyhyyden, niin se selviäisi hengissä siitä. Se kuolisi heti. Miten ihminen voi siinä tapauksessa, jos tämä on näin totta, jos Raamattu on näin todellinen ja näin totuudenmukainen, miten ihminen voi sanoa sitten, että mä ansaitsen tai mulle kuuluu tämmöiset asiat. Miksi ihminen ei pidä totena sitä, mitä Jumala sanoo ihmisestä? Olkaa varovaisia, mitä puhutte ja mitä sanotte. Kirkastakaa Kristusta suullanne, mielellänne ja kaikella, mitä teissä on. Ja vaeltakaa puhtaalla omalla tunnolla. Näin Raamattukin sen opettaa, että meidän tulisi vaeltaa puhtaalla omalla tunnolla ja pyhässä hengessä. Koko ajan ja aina. Koko ajan. On paljon asioita, mitä me halutaan tehdä. Sen tähden, koska meistä tuntuu siltä. Tai me haluaisimme itsellemme tätä ja tätä. Mutta me elämme vain hetken. Ja sitten kun se hetki on ohi, niin sitten on ikuisuus. Ja jos sä hetkessäsi, tässä pienessä ponnistuslaudassa, tämmöisessä, niin kuin, että tämä pieni hetki, kun sä oot täällä maan päällä, niin sä valehtelet Jumalalle, ihmisille, itsellesi. Ja sä tahdot vaan syöttää omalle lihallesi kaiken nautinnon, mitä vaan tästä elämästä löytyy. Ja tahdot korottaa itteesi ja omaa egoismiasi ja itsekkyyttäsi. Että sä saisit kaiken tästä elämästä irti. Ja sitten kun aika muuttuu ikuisuuteen, niin jos sielusi meneekin helvettiin, niin sä et ensinnäkään ole saanut mitään mukaan täältä maailmasta, mitä sä oot halunnut elämässäsi pitää. Ja jos tää on ollut sun aarre, niin sulla on tyhjät kädet. Sulla ei ole yhtään mitään. Sä oot köyhä. Köyhin. Jos sun kalleutus on Kristus, Jeesus, ja jos sun kerskauksessa on risti ja heikkoutesi, niin sä oot rikas mies ja rikas nainen. Jeesus on tullut pelastamaan maailmaa. Ja jokainen, joka kääntyy synneistänsä ja laittaa toivonsa ja uskonsa häneen, se pelastuu. Ootko sä tehnyt tän elämässäsi?